Terve katsojat, mä kokeilen tästä tämmöstä pelistriimiä. Tämmöstä kuin Hide an Object. Katsotaan, miten tää lähtee toimimaan tässä. Niin jos tää nyt toimii hyvin, niin ehkä mä näitten useammankin kerran. Jos ei toimi, niin sitten mulla menee hernen nenään ja tosta lähdetään katsomaan. In times when the world was full of miracles. Tästä tulee näin YouTubeen. Tosta lähdetään ilmeisesti siihen. Aika hyvin tökkii täällä. Katsotaan miten toimii. Tämä on nyt testi vasta. Peli kyllä näyttäisi toimia ihan hyvin. Katsotaan miten se sitten striimaa. Ei se ole vaan mikään video se pyörä. Katsotaan miten toimii. Tämä on nyt testi vasta. Peli kyllä näyttäisi toimia ihan hyvin. Katsotaan miten se sitten striimaa. Tämä pitäisi jotain lähteä etsiä. Ei sulla vaan mikään video se pyörä. Katsotaan mitä tapahtuu. Fishroom Gate. No joo, tää nyt neuvoo sitten. Tää pitäis jotain lähteä. Ei sulla vaan mikään video se pyörä. Katsotaan mitä tapahtuu. Fishroom Gate. Mitä? Tää nyt neuvoo. Nyt. Katsotaan. Kauppaa. Joo, vai. No. Joo. Pois ne ohjeet tästä, mutta se nyt lähti. Nyt. Katsotaan. Kauppaa. Joo, vai. No. Viikko tässä alkuun. Hävitti ohjeet. Pois ne ohjeet tästä, mutta se nyt lähti. No niin. Sitten kun mä oon jumissa. Tässä menee viikko tässä alkuun. Hävitti ohjeet. Tää jää pois ne ohjeet. No niin. Tässä menee niinku viikko nyt, että täältä pääsee alkuun. Nyt tuli äänetkin. Äsken se oli joku opasti. Se on mörkkimörkki. Just. Laitetaan se nyt oikein päin. Tää on nyt vaan eka testivideo, että tässä nyt ei kannata nyt niin hirveästi. Tässä on kalan raato, tuolla on kala. Mä en muista mikä toi broom oli. Predator plan. Oliko se joku häkki vai mikä hitto? Harja. Mä täytyy toinen. Ei tullut paljon tuota noin tähti. Joo.
harvinaisen typerä peli tämäkin. Tässä pitäisi olla jotain hakkuja tuommoinen säilyttävästi tavana. Tämä ei ole ihan niin miellyttävä peli, kun mä oon näitä joskus pelannut näitä samat tyylisiä. Niin, tässä kehtää kyllä hahmottaa ennen kuin löytää. Toi on, tuolla on toi jalkarauta, mikäli. Hakku pitäisi jostain löytää. Ei tässä näkee, tulee, olisiko se tossa? Joo, ja sitten toi, mikähän toi on joku? Löytää, mikä se on. Linnun pesä, voi. Tästä puuttu munat jo. Mulla on paljon pyffejä. Tiiltä tuli. Mä tein lukossa jo. Tätä saaks ne auki. Tosta. Miten tämä mahtaa YouTubessa pyörä? Tässä pitäisi löytää nyt mela, rapu ja jotain muuta. Tuossa on ainakin rapu. Sakset olisi tuossa. Leili tuolla. Sitten jotain ihme torvi, mela ja torvi. Tuo torvi on kyllä hankala löytää tämmöisestä ympäristöstä. Nyt se siellä vilkuttaa. Tää on kyllä niin nopeasti vilkuttaa. Koska tuossa elässä ja siinä on nuoli pysy. Just. Tuolla on melaa. Hyvin oli piilas kyllä. Sitten toi villi, käytetään tota tuolla. Kyllä tää on niin jemmassa, ettei tommoista voi niinku löytää. Ei kyllä tienätty tuossa hommassa yhtään mitään. Mä tulin sieltä kultaa ja kunnia. Nyt mä sain noin airat tuolta. Ai V pitäisi saada vissiin. Pelkästään aidosta on mitään hyötyä. Pääsikö tuohon? Ei pääse. Olisiko mä noin paljon? Mistäs mä näin 13 vai en mä pääse? Jos voin tästä yrittää taas. Kerätä fyffeä. Carrot nest. Carrot on papukaija, eikö se? Porkkana. Häh? Porkkana. Porkkana. Niin mä sanoin, porkkana papukaija. Nest. Mulla ei kyllä oikein englannin kielen riitä tähän. Mikä mahtaa nest olla? Pesä. Häh? Pesä. Ei.
Voi vittu. Sitten pitäisi porkkana löytää vielä jostain. Tuossa olisi kyllä nippuporkkana. Katsotaan tuosta, missä se porkkana sitten. Tossa. Kyllä oli aika väritön porkka. Ei saa venettä vielä. Näytäisi tulla missä. Tämä oli vähän tyhmä paikka toimissa. Tämä on paljon kivempi. Se oli tuossa se huilu. Sitten kavio. Nyt noita pusseja pitäisi löytää kaiken näköisiä. Onko rapu? Ei. Leili oli täällä jossain. Joo. Tuossa on säkki. Matkalaukku. Tuolako? Juu. Sitten kavio. Missä on kavio? Ei ole tuossa. Käytään nyt tuota konnia. Onko se kavio vai kuin simpukka? Simpukka. Näytti kyllä hevosen. Katsotaan, miten onko katsojia paikalla. Tervehdys vaan katsojille, joo. Raekkyy. Nyt taisi tilttaa koko koneen, vai mitä tämä? Ei kyllä se tuonne. Joo. Köyttä tuli ja kaiken näkös. Ei toi, tota ei saa vielä. Mikä on scissors? Sakset. Sakset? Vittu. No, tota noin. Sammakko. Vieristö sammakko. Mitäs niin huonosti tästä näytöltä erottu. Mikäs pää? Köyhäs. Kyllä mä osaisin vähän paremmin tätä englantia, mä löytäisin paljon paremmin. Tää on nyt vähän tommoista hakujutskaa. Tuossa on sammakko. Eikö se aika hyvin piilossa kyllä? Otetaan niin monta kertaa tämä, että tämä menee. Mikä se oli se, missä ei ole tarvinnut, että tämä oli helpompi, eikö ollut tämä? Just niin, näkyy vain osa kuviosta. Tätä jo käännettiin näin. Ei ole lintua tuolla. Tää on kyllä sitten aikamoista. Kake. Kala oli tuolla jo.
Mitä nää? Ai nää pysyy näkyvissä tonna ja. Voi, voi ristus. Voi helvetti. Tästä ei tuonne mitään. Mikä on piksukkake? Hakku. Hakku. Miten se tuolle? Tästä on mitään hyötyä. Hakku. Joo, tänään pitäisi perjantai höpinätkin vetästä, niin vedetään nyt tätä. Tämä on testi nyt tälle pelille vaan, ettei sen kummempi. Aha, se oli kiva. Tuossa on toi. Ei näitä muista. Mä joskus pelasin lentokoneessa näitä, niin täytyy pelaa joku pari 30 kertaa, niin sitä alkaa sujumaan. Nyt on mestari kyllä, Klaus. Jurrevart, Forest. Forest on ansaittu, joko tulee paatti.